Moro moro. Tässä ollaan tyttären kanssa metsässä kävelyllä ja tossa olisi nyt niinku karhunpentu tuolla puussa. Tässä on joku parikymmentä metriä siihen puuhun matkaa, että mitäs tässä nyt pitäisi tehdä? Mitä mieltä ootte? Lisätään vielä, tässä on välissä tämmönen pieni kaljannyppylä, että en tiedä onko se emokarhu sen takana. On tää nyt tässä aikamoinen kävelyreissu, kun ihan just pari minuuttia ennen tuohon karhuun törmäämistä, niin astuttiin melkein käärmeen päälle. Tai niitä oli itse asiassa useampikin. Näitä käärmeitä on ollut kyllä joka ikinen kerta tässä keväällä, kun ollaan käyty metsässä, että niitä on nyt näkynyt pilvin pimein täällä. No mutta samalla kun katsotaan tässä näitä murmeleita, jotka on tullut tuolta koloista ja näette miten eri värisiä niitä on, niin tässä itse asiassa ihan muutama viikko sitten tästä lähettyviltä ne kävi hakemassa karhun pois, mustakarhun. Se oli tuolla kaimamassa noita roskalaatikoita. Itse asiassa tuo karhunpoikainen oli varmasti myös mustakarhunpoikainen, kun ne kiipee jo ihan pienenä tonne puuhun, ne on hyviä kiipeämään. Ja mieluummin kyllä mustakarhun kohtaankin kuin harmaakarhun. Harmaakarhut ei oikein kiipeile puuhun, mutta ne on tosi aggressiivisia. Mustakarhu taas kiipee hyvin, mutta se ei ole kauhean aggressiivinen. Joo, no mutta mitä me tyttären kanssa nyt sitten tehtiin? No, me käännyttiin siitä hiljakseen sitten kannoilla ja lähdettiin takaisin siihen suuntaan, mistä tultiinkin. Että ei viittitty jäädä katsomaan, että oliko se emokarhu siellä kukkulan takana ja oliko se nyt aggressiivinen vai eikö. Täällä on myös näitä eläimiä, joita ei ole nyt näkynyt, mutta merkkejä on, niin kuin tässäkin on tuore jyrsitty puu. Arvaatte kyllä mikä eläin. Ja tässä on kojoottivaroitus tuossa Ottavan kasvitieteellisessä puutarhassa, joka on siis tuolla downtownilla, eli tai ihan niin kuin Helsingissä Kaisaniemen kasvitieteellinen puutarha. Miettikäs, jos sielläkin olisi kojoottivaroituskyltit. Ja kyllähän täällä, jos kojootteja, niin on susiakin, että voi käydä niin kuin sille mäyräkoiralle Suomessa tässä viikolla oli uutinen. Joo, mutta tosiaan on pitänyt taas tehdä tätä videota, mutta on ollut ihan hirmuinen kiire tässä koko ajan. Että aina kun on ollut niin kuin semmoinen, että nyt mä sen videon teen, niin tulee jotakin äkillistä ja sitten on niin myöhä, ettei viitte enää alkaa sitä vääntämään ja editoimaan sitä videota. Ja kiirehän on hyvä, kun on työkiireitä. Nimittäin jos muistatte, niin mä sanoin joku aika sitten, että meillä on tämä YT-neuvotteluiden vaara tässä tulossa. Ja nyt ne teki sillä tavalla ensin, että ne tarjosi noita vapaaehtoisia eläkepaketteja. Ja niitä tarjottiin sellaisella ehdoilla, että pitää olla vähintään 55-vuotias ja olla talossa sen verran vuosia, että tämä ikä ja talossaolovuodet yhteensä tekee 75. Eli käytännössä, jos on 55-vuotias ollut 20 vuotta talossa, niin on kelpoinen jo sitten tähän eläkepakettiin. Ja eläkepaketissa niin kuin tuli vuoden palkka ilman minkäänlaista työvelvollisuutta siihen päälle. Niin sillä tavalla ne pääsi nyt jonkin verran ihmisistä eroon, ja nyt me ollaan taas jonkun aikaa kuivilla, mutta mä en osaa sanoa kuinka kauan, että todennäköisesti tämä vuosi nyt kuitenkin. Ensi vuonna sitten taas voi olla, että kiristellään vyötä ja katsotaan uusiksi. Täällähän ei ole varsinaisesti alaikä- yläikärajaa sille eläkkeelle jäämiselle, että riippuu siitä, minkä eläkevakuutusyhtiön kanssa tämä firma on tehnyt sopimuksen. Että tässä nyt on esimerkiksi tämmöinen 55 on se minimi. Toisaalta mun oma pomo on kohta 80 ja tuntuu vaan, että ei varmasti kyllä lähde, ei vapaaehtoisesti ainakaan. Kattokaa, tässä on hyvä esimerkki siitä, miten täällä ei ole koskaan tuossa radanylityspaikassa sitä turvapuomia. Että oli sitten kävelyreitti tai autoreitti, niin siitä vaan ajallaan ohi. Ainut, että koulubussit joutuu pysähtymään, niillä on niin kuin lakivelvollisuus pysähtyä siinä raiteidessa. Muut ei oikeastaan saa pysähtyä, vaan pitää kaasuttaa. Mutta kuulkaas, nytpä mä näytän teille minkälaista on pohjoisamerikkalainen hernekeitto. Ja ensin siihen pitää laittaa kyllä vähän niin kuin kinkkua lisää, eli mistä Fixitin sanoo varmaan smokattua hämmiä. Mun mielestä siinä ei sitä kyllä ole riittävästi. Suomalaisessa hernekeitossa on enemmän. Ja kuten näette, tämä purkki on selkeästi suomalaista hernekeittoa isompi. Ja se johtuu siitä, että se vesi on siellä valmiina sisässä. Ja mä en kyllä ymmärrä minkä ihmeen vuoksi. Että eikö ne ymmärtänyt, että sen veden voisi lisätä sinne myöhemmin. Painaisi vähemmän ja veisi tilaa vähemmän. Ja pahintahan siinä tietenkin vielä se, että sitä vettä on mun mielestä niin kuin aivan liikaa siellä. Että tämä hernekeitto on semmoista hirmuisen vetistä. Ja ei se oikein mun mielestä kyllä nyt tarvitsisi olla lähimainkaan niin vetistä, mitä se on. Toinen silmiinpistävä juttu, mikä ei ehkä kuvasta näin hyvin, mutta tää on hirmuisen keltaista, selkeästi keltaisempaa keittoa kuin suomalainen hernekeitto.
Ja kun mä mainitsin, että tämä on pohjois-amerikkalainen, niin nyt täsmennetään sen verran, tämä on amerikkalainen hennekeitto. Eli tämä on Jenkeissä valmistettu tuote. Ja tämä on semmoinen, mitä täällä löytyy niin kuin Kanadassa tosi hyvin kaupoista. Että ei täällä itse asiassa hirveän montaa eri merkkiä taida ollakaan. Melkein on ainoita, mitä löytyy. Joo, no lopputulemakin jää vähän vetiseksi, mutta tämä makuhan on oikein hyvä. Tämä itse asiassa on maltaan yllättävän samanlainen kuin suomalainen, eli ei ole suurta eroa siinä. Ja sinappiahan tämä tarvii, ja tämä sinappi on myös tosi keltaista, että tämmöinen pohjois-amerikkalainen keltainen sinappi. Tämä on kyllä nyt kanadalaista sinappia, mutta ne on ihan samanlaisia mun mielestä kaikki. Paljon keltaisempia kuin mikään suomalainen sinappi, mitä mä oon nähnyt. Muistatteko muuten, kun aiemmin näytin, että kaupoissa hyllyssä, jos on hintalappu siinä, niin on Vaahteranlehti, jos on kanadalainen tuote. Niin nyt on laittanut amerikkalaisiin tuotteisiin tommosen teen, eli tariffi. Siitä on hyvä muistutus, että tässä on nyt Trumpin vuoksi tämä homma. Täällä ei ole vieläkään unohdettu eikä anteeksi annettu, eikä tietenkään syytäkään, kun ei tämä nyt oikeasti ole ratkennut vielä yhtään minnekään. Että tämä kanadalainen turismi tuonne Yhdysvaltoihin on nyt romahdusmaisessa laskussa ja jatkaa yhä vaan sitä romahdustaan. Että hyvä vaan, saavat vähän sielläkin sitten ajattelun aihetta. Hei, tossa on tämmönen maaorava nyt malliksi, että tää on näitä tikutakuoravia. Näitä täällä on kanssa aika paljon, täällä on monta erilaista oravalajia. Mä en tiedä millaista siellä Suomessa on, mutta täällä on nyt kevät lähtenyt hyvin käyntiin. Ja tässä on ollut nyt tää viikko tosi kuuma, että tänäänkin oli 27, taisi olla jopa 28 itse asiassa täällä meillä kotona, tää on tuolta downtownilta tuo 27. Ja tämä koko viikko on semmoista 25 asteen molemmin puoli, että alkaa lämpöiset ilmat tulla ja se nyt sitten saa vihdoin viimein noihin puihin lehtiä ihan pikavauhtia. Kukat kukkii ja nurmikkoa pitäisi lähteä ajamaan jo, sekin on päässyt jo pitkäksi. Saa nähdä kauanko vielä jaksaa tuonne metsään lähteä kävelylle, että joka kerta siellä on enemmän ja enemmän noita hyönteisiä, että kohta siellä hyttyset iskee kimppuun kovaa, niin sitten ei varmaan viitti enää mennä kävelemään, pitää taukoja lähteä taas sinne syksyllä. Meilläkin on tässä niin suoperäistä metsää ja maata ympärillä, että niitä hyttysiä niin sookelisti kesällä. Ja täällä sitten noin myrkyt, kun ne on mennyt ympäristöystävällisiin myrkkyihin, niin eihän ne mitään tapa. 20 siitä maksetaan vissiin vuodessa, mutta tuntuu kyllä, että sitä hyttystä riittää. Onneksi ei ole vielä, mutta pian on. Tässä oli muuten tosi hyvä makuinen hampurilla, kävin syömässä, mutta hinta on noussut ja koko pienentynyt. Ikävä kyllä, se on tää shrinklaatio. Joo, mutta eiköhän näillä mennä tässä eteenpäin. Nyt pitäisi olla tulossa vähän pikkisen enemmän aikaa tehdä näitä lisää videoita. Että tää oli ehkä toivottavasti semmonen niin kuin väliaikainen kiire. Joo, palataan taas pian. Moi moi!